kuvakulmilla paljon käytetty Olympuksen TAF TG4. Nyt myös ensimmäistä kertaa kuvia kalansilmälisäkkeellä, joka on nyt tässä. Tämä on jo testattu, mutta näytän nyt minkälainen paketti tässä on kyseessä. Eli tähän pitää itse ton varsinaisen lisäkkeen lisäksi ostaa tämmönen sovitin. Kamerasta irtoaa rengas ja sen tilalle napsahtaa tämmönen sovitin, joka sinällään on hyvän näköinen ja sopii tähän kameran ilmeeseen. Ja sen lisäksi siinä on se plussa, että siihen saa tämän linssisuojan, mitä ei ole tässä, toisin kuin niissä aikaisemmissa TAF-sarjoissa on pakiona. Taas tällä tässä viivotin niin ilman lisäkettä 15 sentin päästä kuva näistä laatikoista. Tosta. Ja sitten tää lisäke itsessään on tämän näköinen. Tää on varsin raskas mötikkä kokoonsa nähden. Kertois mahdollisesti jotakin lasin laadusta. Tää on helppo laittaa, asentaa suoraan tähän soviterenkaaseen. Jenka on varsin tiheä. Noin. Tähän oma suojus. Se ollaan kalamaailmassa. Tää on sama etäisyys ja saadaan sopimaan lähes kokonaan kumpikin laatikko kuviin. Ja pieni hetki, niin tarkennan. Tarkennan tonne, eli tossa on nyt se lisäkkeen kanssa ja kumpikin laatikko sopii tosta samalta etäisyydeltä ja toisessa ei. Ja tähän on hyvin jämäkä oloinen ja hyvän näköinen tämän lisäkkeen kanssa. Tietysti ei enää taskuun kyllä sovi tällaisenään, mutta jämäkkä. Ja tosiaan kattokaa kuvat tästä samasta jutusta kuvakulmilta Hepokönkältä Kainuusta. Hyviä putouskuvia niin, että alaosa kuvastaa veden alla ja sitten yläosa veden yläpuolelta.